No niin, nyt ollaan täällä taas jännän äärellä. Päivä on taas kulunut ja mitä lähdetään tekemään sitten seuraavaksi? Sama homma kuin eilen. Nyt meillä on täällä korvattu ne ruuiläystäkkeet tai ne lipareet tämmöisen sakkeleilla, vähän jytymmillä. Sitten mulla on täällä vähän jytympää ketjua ja kaikenlaisia kiinnitystarpeita. Vielä sitten lisäksi tähän näin ja niillä koitetaan saada sitten laakeripesä irti. Keksin sille eilen suomenkielisen nimenkin, se on varmaan laakeripesä, kun siellä on tommonen laakerille tarkoitettu pesä. Mut joo, ihan ensiksi annetaan sille vähän lämpöä. Teoriana se, että nyt kun tää alumiinivalua oleva, mitä liian valua onkaan, niin ulkokuori laajenisi vähän, niin sitten se tuolta helpommin lähtisi tulemaan sitten toi. Mä annan siihen pikkasen jännitystä eka tohon valmiiksi pohjille ja sit alan lämmittää. Katsotaan mitä siitä käy. Kysymys. Jahas, ja mikä meillä sitten antaa täällä ensimmäisenä periksi? Mä luulen, että se on taas näitten joku näistä tai sitten tää ketju. Kyllä se niinku ei hirveän paljon sieltä nyt halua mihinkään nytkähtää. Ja vähän lämmin on tuo keissi tuossa. Toisaalta sitten se, että tää vähän venyy tää systeemi tai että se hajoaa ensin, niin se on parempi kuin että tää hajoisi tää laakeripesä täältä. Mutta on se tiukassa. Mikäs tällä kameralla? No nytkö se toimii? No niin. Ei kai siinä muu auta, kun lyödään tänne lisää jännitystä tänne. Mikä antaa ekana periksi, Pitäisikö heidän tarjota vähän tohon? Olisiko siitä ollut apu? Ja taas kirrataan. Ainakin tuo ketju menee hassun malliseksi. Ketju menee hassun malliseksi, mutta täällä ei kyllä tapahdu yhtään mitään.
No niin. Jo mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Uskomatonta. No, nyt meillä on sellainen tilanne, että muistikortti on korruptoitunut tuosta toisesta kamerasta. Siirrämme tämän tänne lähemmäs nyt sitten just kun alkoi tapahtua. No siis tänään piti mennä ostamaan semmonen uusi muistikortti, mutta eipä sitten tullut mentyä. Täällähän nyt selkeästikin tapahtui joku semmonen pikku jotain tapahtui äsken, kuului semmonen ääni. Täällä on jännitys päällä, mitään ei niinku hajonnut ainakaan. Mä vähän veikkaan, että se saattoi jopa ehkä lähteä täältä liikenteeseen. Katsotaan nyt sitten, mitä se sanoo. Mun mielestä se liikahti tuolla tuollaiset raot, mitkä pieneni kyllä selvästi. Eli siis silleen suuntaan pieneni, että se alkaa sieltä tulla oikeaan suuntaan. Meillä on tämmönen. Olisiko tätä mukavampi kääntää tälleen? No eipä oikeastaan. Ja jatkuu. Nyt tapahtuu ainakin jotain. Eli se liikahti. Hirveän ikävältä tää kuulostaa, mutta nyt se lähti sieltä tulemaan. Ja ehjänä vielä. Haha. Kattokaapa tätä. Ja kysymys kuuluu nyt, että kukapa olisi uskonut. Siinä se on. Laakeri Carrier. Ja nyt sitten niin me laitetaan tää nyt puhtaalle tää mötikkä sitten. Vähän tosta kutipaperia tähän ja tämä tänne. Eli tässä on nyt se meidän Stefan rämmäle, mitä siellä epäiltiin sen epäiltiin siis mitä minä epäilin tämän vuodon syyksi, niin kyllä tää nyt aika huonolta näyttää. Ja sitten oliks täällä vielä, tässä on vielä toinen huuli täällä. Se on niin kuin jonkunlainen tupla Stefa. No sitten mitä muuta täällä on, niin täällähän on tarvii kyllä lisää paperia. Tämä sisäosa, niin täällähän on O-rengas. Se tulee tietysti sitten tässä samalla nyt vaihtaa. Sitten täällä on tää anodi. Nythän tää niinku jatkoa ajatellen, niin tuosta mitä on nyt asiaan tutustunut ja opiskellut, niin tää ei ole läheskään näin tiukassa tää kampe täällä silloin, jos tätä on auottu.
Ja tätähän tarvii aukoa silloin, kun toi anodi vaihdetaan tänne. Siis tämä anodi, mitä täällä ei ihan hirveästi enää ole jäljellä. Mutta on siis syytä tämä vaihtaa. Ja tuolla on siis pultit tossa, millä se on kiinni, mutta ne on ihan täällä, kato, tällaista hapettumaa täysin. Niin sellainen oli. En mä nyt sano, että mulla tässä olisi itsellä missään vaiheessa ehkä usko ollut tähän koetuksella, mutta kyllähän se nyt melkoinen projekti oli. Sitten mä meinaan myös katsoa, että jos näitä laakereita saa tähän nyt jostain uusia, niin vaihtaisin ne nyt sitten tässä samalla. Niin nyt ei pitäisi mitään vikaa olla ja nyt näyttää ihan hyvältä, mutta semmoset suunnitelmat. Milläs me kaivetaan toi Stefa tuolta, että näkis paremmin minkälainen se on. Tehva. Sehän ei nyt sitten hievahdakaan sieltä. Tietysti. Miksipä se nyt sieltä antautuisi sitten yhtään sen helpommin kuin mikään muukaan tässä ja näissä projekteissa. Jokuhan voisi tietysti olla sitäkin mieltä, että nämä kannattaa ottaa tästä pois söhläämästä. Pitäisikö tähän ottaa? Ei se tuollakaan täällä lähteä, tää on sen verran notkee tuo meissille. No. Otetaan sitten tältä erää homma seis tässä kohtaa ja jatkoa seuraa. Ajattelin nyt sit kuitenkin, että otetaan tätäkin toskaamista tänne nauhalle. Mä sain tosta irrotettua noin ruuit justiinsa ja tässä on nyt sitten tää anodi, minkä sanoin, että siellä on se. Se on nyt sitten tässä irrallaan. Kauhea määrä kaikenlaista skeidaahan tonne mahtuu. Tää on ruuit tohon tuohon noin nyt sitten valeeseen ja ei häviä ja vielä en keksinyt tolle irrotuskonstia tuolla. Tää on kyllä taas parhaimmillaan just tällaista tehdään vaan ilman oikeita työkaluja, niin kyllä hyvä tulee.
Ryyppääpi tuo. Tuo kalustuo sitten. Jos tämä leuka menisi tuonne alle ja sit se olisi täällä jonkun muun kuin ton reunan päällä. Sit siihen saisi vähän, mahtuuko sinne isompi? Sinnehän mahtuisi tuo 19 millinenkin. Sitten siellä laitetaan joku palikka väliin ja toivotaan parasta. On ehkä vähän paksuhkon puoleinen, mutta jos tohon nyt kumauttais, niin mitähän se mahtaisi tehdä? Ei juuri mitään. Tuo on liian paksu. Paksukainen. Joku semmonen ulosvetäjä olisi tietysti kova, millä se voisi tosta vetästä vaan, mutta nyt olisi ehkä aika optimi toi. Taisi vähän liikahtaa. Joo. Noniin. Se siitä lähtee, kun vaan kovasti uskoo itteensä. No niin. Hei. 100% väärät työkalut, mutta toisaalta 200% yritystä. Täällä on tää Stefan sisäosa. Okei, tää saattoi mennä kyllä tossa uloslyödessäkin ihan huonoksi, mutta jos katsotaan tätä huulta, niin kyllä siinä niin kuin jonkunlainen huuli vielä on tässä toisessa ja ilmeisestikin nyt niin on, että täällä on siis tupla Stefat, joista tää ensimmäinen on ainakin ihan täysin soiro. Ja siis tämä ja tämä toinen samanlainen. Ja nyt nämä on vielä siellä niin kuin tälleen niin sanotusti naamatusten, että tavallaan no joo, paha arvailla muuta kuin että onko vuotanut vai ei siitä, mutta ainakin se on hyvä vaihtaa ja jos se ei olisi siitä kiinni, niin sitä ainakin tietää, että se ei ole siitä kiinni ja sitten voi kohdistaa epäilyksensä johonkin muualle. Nyt täältä toivotellaan sitten taas näihin kuviin ja näihin juomiin. Ei mulla ole edes... Ei, on täällä hei. On vissyä vielä. Se on moro.